nimi tuli jo Jakkila Janna ja olen Kaamoksessa tällä hetkellä hallituksen puheenjohtajana. So hello everyone and welcome to study here. I know there is some people who don't understand English yet, but Finnish, yeah, in English, oops. But yeah, so I'm going to talk in Finnish today, but I'm happy to translate you later on when we meet in our student union office. So enjoy, anyways. Tosiaan, mä halusin tulla tänne kertomaan ehkä pari tarinaa ja ajatusta opiskelusta ja ehkä tulevaisuuteen vähän ajatuksia. Mä olin ystäväni häissä tuossa viime viikonloppuna. Kuulin siellä jännittävän tarinan. Eräs häävieras kertoi omasta työkaveristaan. Tällä työkaverilla oli vähän erikoinen unelma ja tavoite. Hän halusi päästä lipunkantajaksi urheilijana Sotsin olympialaisiin. No ei tää ehkä olisi niin poikkeuksellinen, ellei tää ihminen olisi sit niinkö ihan tavis Jannu, että hän ei ollut mikään huippu-urheilija. No, hän on kuitenkin ilmeisen kovasti päättänyt, että tämmönen tavoite tulee saavuttaa ja hän treenaa kovasti murtomaahiihtoa, että saisi rikottua ne rajat, mitä karsinnassa vaaditaan. Ja projekti on edennyt siihen pisteeseen, että hän on itse asiassa saanut Kolumbian presidentin ja Kolumbian kansalaisuuden. Hän tosiaan Kolumbiasta, kun ei ole kauheasti noita talviurheiluihmisiä, niin hän on sitten, jos hän saa nämä rajat rikotuksi, niin hän pääsee edustamaan sitten Kolumbiaa ja Kolumbian lipun kantajaksi. Ja mun mielestä tämä on aika hieno juttu. Yleensä ajatellaan, että se on se tietty tapa, miten teidän pitää tehdä asioita ja se on se perinteinen, että ehkä mietitään, että Suomessa on niin kovia tarveurheilijoita, että ei minusta koskaan. Mutta tämä mies on ilmeisesti keksinyt keino, että miten hän aikoo tavoitteensa saavuttaa. Ja saattaa olla, että tässä on jotain legendaa, kun en tosiaan tiedä henkilöä, mutta mä näin esimerkiksi Facebook-kuvan miehestä, joka oli oikein iso hymy kasvoillaan Kolumbian lippu vieressä ja semmoinen valtakirja kädessä ja hän näytti hirvittävän onnelliselta. Ja sitten vielä Kolumbia itse asiassa on kansainvälisen hiihtoliiton jäsen, joten heillä on oikeus lähettää edustajansa talviolympialaisiin. No mun mielestä tavoitteet kuuluu aika olennaisesti kouluelämäänkin. Mutta lähdetään aluksi muistelemaan vähän tätä ala-asteaikaa, kun me ollaan sinne aikanaan menty ja miten me sitä ennen jännitettiin, että minkälaisia luokkakavereita meille tulee ja kukahan meitä opettaa. Ja mäkin ainakin luulin vissiin, että mä osaan lukea ja kirjoittaa, mutta kyllä mä niitä tavuja sitten tavasin siellä ala-asteen luokilla, että opin tämänkin taidon. Mutta miten se liittyy tähän ammattikorkeakouluopiskeluun? No mun mielestä se odottamisen aika teillä on ehkä ollut tässä viime viikkoina, että te olette miettinyt, että mitähän siellä koulussa tulee vastaan ja minkälaista se opiskelu on. Mutta mä haluaisin nyt havainnollistaa tätä eroa, mikä mä näen tässä asiassa, niin pienellä gallupilla. Eli kaikki, jotka kirjoitti siihen hakulomakkeeseen ensimmäiseksi tai toiseksi vaihtoehdoksi tämän nykyisen koulutusohjelman, niin nostaa räpylää pystyyn. Hienoa, teitähän on hyvin. No, ketä sitten laittoi kolmanneksi, neljänneksi tai viidenneksi valinnaksi tämän koulutuspaikan, niin nostaa kättä ylös. Meitäkin on täällä, olen itse yksi teistä. Tosiaan, tässä koulussa on se ero, että olette jostain syystä laittanut sinne hakulomakkeisiin sen, että haluatte tähän kouluun. Teillä on varmasti joku syy siihen. Ja te olette päässyt tänne. On opiskelijoita, tai tulevia opiskelijoita, jotka olisi halunnut tänne, mutta eivät valitettavasti tule tällä kertaa valituksi. Ja muistetaan sekin puoli, että koulu on itse asiassa valinnut meidät. Eli heillä on tietyt kriteerit, ketä otetaan opiskelijoiksi, ja te olette ne täyttänyt. Onnittelut jo siitä. Ja mä haluaisin verrata tätä ehkä tämmöiseen tahtotilaan, että me ollaan molemmat haluttu tänne ja nyt me ollaan tekemässä sitä lupausta tuottaa opiskelupaikan vastaan, että me kuljetaan yhdessä taivaalla. Ja kun tosiaan olin siellä ystäväni häissä, niin siellä pappi puhui tästä avioliittolupauksesta. Ja hän sanoi, että eihän siellä kysytä, että rakastatko, siellä kysytään tahdotko. Ja se tahdotko tarkoittaa sitä arjen sitoutumista siihen yhteiseen taipaleeseen, siihen työhön, niihin iloihin ja suruihin. No eihän se aina ole ihan ruusulla tanssimista, se on pakko myöntää. Mut sit mä oon lukenut aikanaan kolumnin, jossa karjalaisen mummolta kysyttiin, että no mikä se pitkään avioliiton salaisuus on? No karjalaisen mummo oli vaan sanonut, että tappaa olen halunnut monesti, mutta erota en koskaan. Ja mun mielestä tämmönen on aika ihailtava sitoutumisen taso, että tosiaan vaikka välillä jurppia ottaa päähän, niin sit kuitenkin siitä selvitään. Ja se halutaan se työ tehdä, että voitetaan ne vaikeudet. Ja mikä mun oma tarina tässä kouluun pääsemisessä oli, että mulle tää oli ihan täysin järkiliitto, jos puhutaan avioliitosta. Mä olin aikaisemmin vuoden ulkomailla ja hain sitä ennen koulupaikkaa ja nyt sitten aloitin 2011 syksyllä täällä koulutaipalle heti kun olin palannut. Ja mun on pakko myöntää, että kyllä tästä järkiliitosta on tullut rakkausliitto. Et mä oon
tämän kouluyhteisön hirveän tärkeäksi mulle ja jotenkin mä nyt näen mun tulevaisuuden kulkevan tätä reittiä, että mä valmistun liiketaloudesta tradenomiksi ja markkinointi on se mun juttu. Et ei se aina ehkä mene niin kuin ajattelee. Ja se kuitenkin siinä kohtaa, kun sitä miettii sitä tulevaa, niin se voi tosiaan olla semmoinen vaihtoehtoinen reitti. Et eihän se tarvi olla aina se, että mitä aluksi ajattelee. Ja sanotaanko, että jos tämä ammattikorkeakoulu on mulle se rakkaus, niin kyllä se intohimo on tuo opiskelijakuntatoiminta. Eli mä oon erittäin onnekas, että mä saan olla tässä asemassa, että mä oon opiskelijakunnan puheenjohtajana täällä tänään. Ja mä koen, että mulla on täällä tosi läheisiä ihmisiä, kenen kanssa mä oon oppinut tässä yhteisössä elämään. Ja sanotaanko, että mä vietän niiden kanssa tällä hetkellä enemmän aikaa kuin mun perheen kanssa. Se on omanlaisensa perhe. Ja mä uskon, että te voitte allekirjoittaa sen, että eihän me tulla tänne tämän koulun rakennuksen takia. Ei me tulla niiden tietokoneiden takia, eikä edes koulun ruuan, vaikka sekin on hyvä ja halpaa. Vaan me tullaan nimenomaan sen yhteisön takia, mikä meillä täällä on. Ja tämä yhteisö on ne ihmiset, jotka auttaa teitä siihen teidän tulevaisuuden tavoitteen saavuttamiseen, sen koulutusohjelman saatte tutkinnon, että saatte ne eväät sinne elämään. Ja mä haluan, että me kaikki tässä arjessa vaalitaan sitä ajatusta, että me täällä tehdään toisillemme tämä paikka ja me saadaan tehtyä tästä meille se paras ammattikorkeakoulu. Ja kun vähän muisteltiin tuossa menneitä, että mitä me silloin ala-asteaikana se odottamisen aika ja mitä ehkä tässä pari viikkoa sitten oli tämä odottamisen aika, niin mä haastan teitä ajattelemaan vähän tulevaa. Eli nyt kuvitellaan, että te olette saanut sen täällä unelmien duunipaikan. Aivan sen absoluuttisen unelman. No, ehkä se kaikille ei ole ihan selvää vielä, että mikä se voisi olla. Mutta te voitte esimerkiksi nyt ajatella, että on aamu ja te olette lähdössä nyt töihin. Niin mitä te puette päälle? Millä te kuljette työmatkan? Ja missä kaupungissa te asutte? Ja sitten ennen kaikkea te voitte ajatella, että kun te saavutte sinne työpaikkaan, niin keitä te kohtaatte siellä? Minkälainen on yhteisö, ilmapiiri? Ja mitä te teette ja miksi te rakastatte olla siellä töissä? Ja nyt kun te opiskelette, niin mä toivon, että jokaisen kurssin alussa te mietitte, että mitä eväitä te saatte tästä kurssista, tästä asiasta, jolla te voitte tavoittaa sen teidän unelman. Koska se kuitenkin motivoi teitä siihen arjen työhön. Se välillä on puurtamista ja se on välillä ihan rankkaa, mutta ennen kaikkea se on kaikki teille itsellenne sitä, että pystytte sen tavoitteen saavuttamaan. Ja mä itse asiassa olin tuolla viime keväänä meidän luokan kanssa lopettamassa lukuvuotta ja istuttiin tuolla rannassa ja vietettiin hauskaa iltaa ja keskustelin sitten yhden luokkakaverin kanssa, joka oli vähän, sanoi ihan suoraan, että on vähän hukassa tässä, että onko tämä koulu nyt oikein ja mitä hän nyt tässä haluaa, millä hän rupeaa ja näin poispäin. Niin musta vähän siinä kohtaa tuntuu, että mä oon nähnyt näitä ihmisiä, jotka ehkä katsoo omaa elämänsä niin kuin elokuvaa. Et siinä istutaan tukevasti penkissä ja seurataan vaan, mitä tapahtuu. Elämän virta vie. Ja sitten ollaan joko tyytyväisiä tai tyytymättömiä siihen lopputulemaan. Mutta mä haluan ajatella, että mun elämä on niinku videopeli. Eli mä teen sitä elämää eteenpäin, tulee game overeita ja välillä käy vähän huonosti ja sit opitaan niistä virheistä ja elämä karttuu. Mutta ennen kaikkea kaikki mitä mä pistän panoksia sisään, niin ne tulee mulle takaisin jossain vaiheessa. Itse asiassa Steve Jobskinhan sanoi aikanaan, että hän kävi ihan mielenkiintoista kalligrafiakurssin ja nyt hän on voinut todeta, että ei olisi näin hienoja fontteja nykyajan tietokoneessa, ellei hän olisi niitä silloin aikanaan sitä kurssia käynyt. Eli ne voi tulla tosi yllättävissä paikoissakin vastaan ne teidän asiat, mitä te opitte ja omaksutte täällä taipaleella. No, sitten, ettei unohdeta tätä tahdon asiaa, niin ystäväni häissä ja tahtoo tavoitella niitä unelmia, niin siellä ystäväni häissä Kaaso piti puheen, joka oli hänen isosiskonsa. Ja tämä Kaaso puhui tosi kauniisti siitä, että kun hänen aikanaan tämä nykyinen morsian oli ollut Kaasona hänen häissään useampia vuosia taaksepäin, niin tämä morsian oli silloin jo puhunut siskolleensa, että hei, että ajattele, että sä voit mennä Oulun tuomiokirkossa naimisiin. Että se on niin kaunis kirkko ja niistä tulisi tosi kauniit häät. Ja nyt Kaaso vaan siinä puheessa totesi, että hän koki kyllä, että pikkusisko on koko ajan unelmoinut näistä omista häistä. Sillä me kaikki häävieraat todistettiin sitä hänen unelman toteutumista, että hän pääsi Oulun tuomiokirkossa naimisiin. Ja hän ei ollut ikinä varmaan siinä kohtaa ajatellut, kun hän ei ollut tavannut omaa miestänsä, että näin voisi tulla tapahtumaan. Eli vaikka se on vähän ehkä vielä pimennossa, että mitä te haluatte tehdä, mutta kaikella on mun mielestä kuitenkin merkitys siihen tulevaan. Et sen takia mä ehkä uskon tähän ajatukseen tarpeeksi, että mä oon hakannut oman jalkan sellaisen tekstin, että why only dream when you can live your dream. Eli tosiaan mä toivon kaikille oikein paljon onnea niiden tavoitteiden ja unelmien saavuttamiseen ja ihanaa lukuvuoden alkua kaikille.